Joo, tässä taas. Tässä on hieman uutisissa juttua siitä, että Suomen läheisyydessä tuossa rajan tuntumassa niin kun on tällainen venäläisen kaasuntuotantolaitos Portovajan kompressoriasemalla. Niin siellä kuulemma joidenkin mukaan päivittäin palaa yli 10 miljoonan euron edestä kaasua hukkaan. Koska no, sen täytyy tätä ylimääräistä polttaa pois, ettei paine putkistoista ja muissa kasva liian isoiksi. Eli se kirjaimellisesti Venäjä polttaa rahaa ilmaan, kun antaa tätä kaasua ja energiaa niin kuin tolle, sen putkiston kautta Saksalle ja muulle Euroopalle. Täytyy ihan olla vakaamusta. Ja tässä ilmastonmuutoksen torjunta vähän vaikeutuu. Tässä ihan kirjaimellisesti poltetaan tyhjääksi sitä energiaa. Eli ihalkaa vakaamusta Venäjällä, mitä sillä on, tai sen Venäjän johdolla tässä tapauksessa. Se on valmis tuhlaamaan näin paljon rahaa, koska se katsoo, että tämä on järkevä taktiikka, tai strategia siis tässä vaiheessa. Pistetään Eurooppa kylmään. Vähän oikeasti. Ja sillä tulee, tämän seurauksena tulee energiakriisi, talouskriisi ja muita vastaavia. Varmasti ja kansalaista levottomuutta siinä vaiheessa, kun oikeasti se vessanpytty jäätyy talvella, niin siinä vaiheessa kaikkein rauhallisinkin kansalainen niin voi ruveta vähän hermostumaan. Eli tämä on tietyllä tavalla strategista sodankäyntiä tässä vaiheessa tietyllä tavalla pakotteiden ja muiden vastaava. Nord Stream 1 niin putken toimitukset on ehkä 20% normaalista kapasiteetista ja ensi viikolla kai se niin kuin, pitäisi sulkeutua pariksi päiväksi kuin huollon ja muun takia kai sinänsä. Tiedähän tämä, että aukeneeko, eli ympäristöhaittoja ja muita vastaavaa. Mutta miettikää oikeasti. Tässä on venäläisten johdon vakaamus. Ne tuhlaa omaa, niin kuin, omia resursseja ja muita vastaavaa, että ne saa Euroopan taipumaan. Se on vakaamusta. Ne aikoo voittaa tämän sodan hinnalla millä hyvänsä. Ainakin hyvin korkealla hinnalla tässä vaiheessa. En tiedä, pitäisikö sanoa hinnalla millä hyvänsä. Katsotaan sitten, jos tulee ydintalvi, niin siinä vaiheessa sanoo, että no okei, ne ehkä halusivat voittaa se hinnalla millä hyvänsä. Tosin en tiedä, onko siinä voittajia, mutta katsotaan nyt. Uusi kappale ihmiskunnan historiaa. Mutta tämä on osoitus siitä, minkälaisen vastustajan kanssa oikeasti ollaan tekemisissä. Venäjän johdon vakaamus on todella kova. Ja se pitää kotirintamansa kurissa ja nuhteessa, ettei se vahingossakaan lähde niin kuin lipeämään. Tänä talvella me katsotaan Euroopan vakaamusta. Kuinka kauan siellä kotirintama kestää vai lopetetaanko ne, loppuuko ne ase- ja ammustoimitukset siinä vaiheessa Euroopalta, kun niiden vaalikarja vaukkoontuu ja hermostuu. Ja oikeasti, mähän puhun aiemmin, että Länsi-Euroopassa ei niin ihmiset oikeasti ehkä välitä paskaakaan, mitä Ukrainassa tapahtuu, ellei se vaikuta niihin suoraan. Alussa tietenkin valtava myötätunto ja muita, kun tällainen katastrofi tapahtuu ja niin päin pois. Mutta nyt kun tätä puoli vuotta on jo tapeltu, kiinnostus rupeaa vähenemään ja ihmiset rupeaa katsomaan vähän eri suuntia omaa itseensä, että miten tämä vaikuttaa mun elämään. Kyllä poliitikotkin sen huomaa, koska kansalaiset valitsee sellaisia poliitikkoja, jotka ajaa niiden näkemyksiä. Ja tässä näkemyksessä voi olla oikeasti se, että ehkä mä haluaisin sitä energiaa sinänsä, että heitetään se Ukraina susille tässä vaiheessa. Oli se moraali mitä tahansa. Koska arvot ja periaatteet, ne myydään kun tulee sopiva hinta, tai niiden ylläpito tulee liian kalliiksi. Onhan niitä muutamia, jotka pitää arvosta ja periaatteesta kiinni. Se on kunnioitettavaa. Mutta kuinka paljon niitä ihmisiä on, jotka ei halua pitää sitä kiinni ja rupeaa painostamaan hallituksia, että hei, valot takas päälle, niin mä en halua tästä maksaa, koska tämä käy liian kalliiksi. No, katsotaan miten käy. Venäjän hallinto, sillä on vakaamusta. Onko eurooppalaisilla tarpeeksi vakaamusta tukea Ukrainaa tämän vaikean talven yli? Kohta se selviää. Tässä kaikki. Jatko.